18. tammikuuta 1880 metsän reunasta nopeasti syöksyvä peto vie 8-vuotiaan Carl Johan Hörnbergin veljensä viereltä. Kahdeskymmeneskuudes huhtikuuta Kukolan kylässä lasten keskellä ilmestyy yhtäkkiä metsästä suuri susi. Se tempaa mukaansa 2-vuotiaan Maria Matilda Helinin ja pakenee metsään. Viidestoista toukokuuta surmansa saa sisarustensa kanssa kotipihassa leikkivä 3-vuotias Amanda Latvala. Lapset juoksevat kotiin kertomaan äidilleen, miten suuri koira vei mantun.